Tällä videolla käydään läpi, miten Stihlin PR800 lehtipuhalin toimii ja miten sitä on helppo käyttää. Tärkeimpänä on, että tähän tankataan ainoastaan valmista 2-tahti pienkonepolttoainetta, jotta moottori ei leikkaa kiinni. Tankki löytyy tästä näin ja se on helppo täyttää ja läpinäkyvän tankin avulla sä näetkin, että paljon siellä vielä polttoainetta jäljellä. Kun polttoainetankki on alettu täyteen, niin katsotaan, että täällä ei ole tappokatkaisija päällä. Tämän jälkeen pumpataan polttoainetta noin 10 kertaa ja laitetaan ryyppy päälle. Tässä on semmoinen ominaisuus, että riittää kun vetää rauhallisesti ja se ottaa sen energian oikeastaan sen narun palautuksesta, eli sitä ei tarvii hikihatussa repiä. Sen jälkeen kun se on kerran vedetty maksimiryypyllä, niin voi ryypyn kääntää puoleen väliin ja sen jälkeen sen pitäisi lähteäkin jo käyntiin. Kaksoiskahvojen ja ergonomisten valjaiden avulla niin tää on erittäin mukava käyttää ja tällä jaksaa työskennellä pidempiäkin aikoja kerralla putkeen. Tää on sen verran tehokas puhalin, että jos tässä olisi vain yhden käden kahva, niin sitä ei jaksaisi kovin kauan käyttää ja samoin hartiat vois puutua. Tästä löytyy myös säädettävä putki, eli tämän saa jokaiselle käyttäjälle sopivaan mittaan. Ja mitä lähempänä tietenkin putki on maata, niin sen tehokkaampi se puhalin myös on. Sitten vaan laitetaan valjaat kiinni. Ja laite on valmis ajoon. Stihlin PR800 taitaa ollakin ainoita lehtipuhaltimia, mikä on helppo käynnistää ilman, että sitä tarvii ottaa pois selästä välissä. Jos tarvii vaikka jutella naapureille tai muille, niin sä voit helposti sammuttaa laitteen ja sitten vaan vetästä se takaisin käyntiin. Ja edelleen kevyt, tasainen veto riittää. Ja tästä kahvasta saat säädettyä sen pysymään tasaisella tehoalueella tai myöskin sammutettua helposti.